Tervetuloa kanavalle. Joulu lähestyy ja tässä ollaan hyvinkin jouluisissa tunnelmissa. Ja mulla on vieraana täällä Petteri Kallonen, niin kuin kovin usein on ollut. Minkäslainen joulufiilis on Petteri päällä? Jaa, se on todella hyvä oikeastaan kaikin puolin, vaikka tässä nyt on ollutkin vähän niin kuin, mitä tulee niin kuin jouluun ja muutenkin, niin korona on osannut vähän pilata tätä asiaa, mutta kaikin puolin hyvä, näyttäisi siltä, että maa on valkoinen, todella valkoinen aamulla. On luvattu melkein 5 senttiä lunta yön aikana. Totta, joo, tämä on hyvin totta ja tässä taustalla näkyykin tuo joulupukin pajakylä. Ja ehkä me saamme huomenna vieraaksi myöskin joulupukin, että toivottavasti mäkin olen silloin paikalla, kun joulupukki vierailee täällä kanavalla. Mutta tosiaan se lumi, meille tuli viime yön aikana 3 milliä lunta, eli meillä on maa valkoinen jo. Joo, täällä on maa valkoinen kanssa, mutta täällä on todella vähän sitä lunta, että juuri katsoin, että yöllä pitäisi tulla aika hyvin. Joo, jotta. Ja mielellään voisi olla siinä tavalla, että ei tarvitsisi tulla mitään 20 senttiä, ei tarvitse kolamaan mennä, paitsi että koronarajoitukset tekee sen, että meilläkään ei hirveästi noi vierailuja tule, että katsotaan miten saadaan järjestymään, että aikamoisia tilanteita on nyt tämän koronakurimuksen kanssa. Mut hei, tehdäänpä sillä tavalla, että otetaan ja avataan vähän joulukalenteria siitä syystä. Eli mulla on se Patukat joulukalenteri ja keskustellaan sen jälkeen jouluun liittyvistä asioista lisää. Niin mä avaan pari luukkua nyt, eli muistaakseni luukut 18 ja 24. Aika kamalaa, kun ennen aattoa avaa luukkuja ja sitten taaksepäin avaa luukun numero 18. Mutta katsotaanpas. Eli nyt sitten mentiin tämmöiseen joulusempaan näkymään, eli mä poistin pikkusen tuolta noita taustajuttuja, että saadaan tämä kalenteri taas kerran kunnolla näkyviin. Varmaan säkin muistat tämmöisen kalenteri sieltä alkuvaiheesta tätä kuuta, niin mä avaan täältä nyt sitten tuolla. Ei millään muuten en avaisi just nyt 18, mutta tämä on niin älyttömän iso luukku, että mä avaan sen takia. Ja täällähän on iso kismet patukka täyskokoinen ja niin hyvää joulua, ettei sanotuksi saa. So good jul at man inte for det sagt, oli tämä. Tällainen. Ja sitten toinen. Mä en tiedä, oleks sä muuten suklaan ystävä tai tämmöisten suklaapatukaiden ja vastaavien ystävä? No niin kuin mä oon joskus sulle ennenkin sanonut, että jouluaatto on ehkä semmoista aikaa, milloin sitä sitten tulee syötyä, mutta ei mitenkään ihmeellistä. Aivan, joo. Nyt kun mä mietin, että tuolla on alhaalla tämä 24, jos mä saan ne sormet sinne mahtumaan vielä. Tämäkin on aikamoisen iso luukku ja sieltä se aukeaa. Ja täällä on todella iso maksipätkis ja tässä on, että hyvää joulua. Toivoo patukat. Good jul. Önskar choklad stengerna. Stengerna. Semmoinen teksti. Semmoinen. Joo. En rupea näitä syömään. Mutta minkälainen joulumieli muuten on sillä tavalla, että nyt tekeekö tämä korona jotain rajoituksia teidän joulunviettoon esimerkiksi? Ei se oikeastaan tee. Ei se oikeastaan tee. Meillä oli alkuperäinen suunnitelma jo niin kuin ennen joulua, ennen kuin talvi niin kuin alkoi tulee, että tuolta tulee mun sisko perheineen viettämään joulua. Joulua tuohon meidän äitin tyköön vähän niin kuin kokoonnutaan siihen ja sitten syödään. Et ei se sinänsä muutoksia silleen tee. Pienintä tarkkaavaisuutta sanotaanko näin, että kun hekin tulevat toiselta paikkakunnalta, niin katsovat, että mikä on vointi ja niin kuin yrittävät välttää menemistä joihinkin paikkoihin, että olisivat terveenä sitten jouluna, kun he tulevat. Aivan, just joo. Tämä on nyt tosi tärkeää, että katsotaan, että niitä tartuntoja ei lisää tulisi. Aikamoiset lukemat on nyt, mä epäilen, että
joulunpyhinä, kun nyt ollaan 3000 tartuntojen määrässä Suomessa, niin joulunpyhinä ja sen jälkeen tuossa välipäivinä, niin se menee varmaan jopa tuonne 4000 per päivä, että aika hurjia lukemia. Toivotaan, että se on sitä omikronin huonompaa, tai siis semmoista, mikä ei ole niin pahalta tuntuvaa, tai siis ei ole tautina niin paha kuin nämä muut on ollut, muut versiot on ollut siinä. Mites, onko teillä niin kuin normi joulukuusi? Hommataanko teille ihan? Joo, me tästä otettu, haettu joulukuusia, ja mulla ei ole tässä mun kotona omassa kämpässä muuta kuin se mini-joulukuusi, mutta tuolta siellä meidän äitin tykön, mihin sitten kokoontaan, siellä on aina joka kerta joulukuusi, ja joulupukkikin tulee tänä vuonna käymään. Okei, joo. Luuletko sä, että sä pääset näkemään tätä joulupukkia? Saattaa olla. Mä voi olla myös silleen, että Petteri laitetaan porovahdiksiksi aikaa, että siellä on se kaima Petteri punakuona, millä se joulupukki tulee, niin voi olla, että meikäläinen menee silittää kaimaa ja ruokki sitä siksi aikaa, kun pukki vierailee, mutta kyllä mä luulen, että vilauksella nähdään. Okei, joo, ja sä voit tässä morjestaa siinä ja sanoa, että hei, että sanot terveisiä sisälle, tulet sinne kohta. Mutta aika jännää tämä on tämä joulun aika siinä mielessä, että on tämmöiset pakkaset ollut. Et en muista, milloin on viimeksi ollut tämmöisiä pakkasia niin kuin joulun tienoilla ja sitä ennen niin, että nyt kun se lumi tulee, niin se todennäköisesti pysyy tuonne tammikuun alkuun asti. Et monena vuonnahan niin. Olisi porukka ollut golfaamassa tähän aikaan ja tämän vuoden alussa niin ensimmäisenä päivänä porukka golfasi. Ja vuosi sitten niin golfattiin kai tuonne, oliko peräti koko kevät ihan. Niin, tässä on ollut monesti semmoinen Kalifornia-joulun niin sanotusti, mikä on ollut Kaliforniassa yleensä joulukuussa 10 astetta lämmintä. Ja sehän on heille kylmännyt. Meillä on viime vuosina ei ehkä 10 astetta lämmintä ollut, mutta ei ole lunta ollut. Ja niin kuin sanottu, että on pystynyt golfaamaan, niin on tämä vaihtelun vuoksi ihan kiva, että sitä alvi alkoi nyt oikeasti joulukuussa, eikä vasta sitten tammikuun lopulla. Se on totta, joo, se on totta. Joo, ei mulla oikeastaan tähän vaiheeseen yhtään sen kummempia. Sen verran mainitsen, että olen noita muutamia näitä suklaapatukoita tuolta maistellut. Ja vielä mainitsen sen, että nämähän on City Market Salon sponsoritukea. Eli sain kauppiaalta tämmöisen erikoissponssaussysteemin ja se mainittakoon tässä vaiheessa vielä lisäksi tähän näin, että tämmöinen tapaus tällä kertaa. Mutta hei, nyt toivotellaan hyvää joulua ja kenties huomenna 24. päivä niin nähdään sitten joulupukkikin täällä kanavalla. Toivotaan. Mulla olisi sille muutama kysymys meinaa. Okei, sulla on valmiina kysymyksiäkin. Hyvä juttu. Joo. Pakko kysyä ennen kuin joulupukki sitten ilmestyy tänne, niin että sehän on perinteisesti kysytty, että olenko Petteri ollut kiltti? Mä olen itse asiassa ollut, niin kuin mielestäni mä oon ollut tänä vuonna tosi kiltti. Mä oon ehkä ollut vähän liiankin kiltti. Ahaa, miten se liikakiltteys, miten se on ilmennyt vai liittyykö se näihin YouTube-videoihin? Ei, se liittyy siihen vaiheeseen, kun me oltiin vähän niin kuin tauolla YouTubessa, oli kesäloma. Okei. Joo, kyllä. Joo, mutta hei, oikeasti niin pistäkää kanavaa tilaukseen ja kommentoikaa, mitä kaikkea haluaisitte täällä kanavalla vielä nähdä tänä vuonna. Katsotaan, en ole ihan varma, että tuleeko jotakin vielä, mutta Petterillä on vielä puheenvuoro. No mä haluan sen verran käyttää tilaisuutta mainostamiseen hyväksi, että kun sä sanoit, että sä et tiedä miten vielä, mitä tänä vuonna sun kanavalla tulee, niin mun kanavalle on, mä luulen, että jouluvideo ei tule, mutta uuteen, mä valmistelen semmoista aika isoa videoa, mitä tulee uuteen vuoteen, milloin mä julkaisen se 31. päivä, ja se video on, otsikko on vähän auki vielä, mutta otsikoltaan about-jarallaan näin, että miksi vuosi 2021 oli tärkeä. Saako tässä sen verran paljastaa? Sehän löytyy jo sun Facebook-sivuilta, tai löytyykö se YouTube? Joo, mä oon, joo. Niin, sen verran voisi sanoa, että sehän varmaan kiteyttää näitä asioita, mitä on ollut menossa näiden YouTube-systeemien kanssa. Onko mä oikeassa? Se kuuluu siihen, mutta usko tai älä, se niin kuin
miksi mä en halunnut paljastaa kaikkia tekstejä, mitä siinä on. Okei, sä oot ehkä nähnyt, Esko, mun Instagramissa, mä oon sinne laittanut. Joo, siis tuota, sun kanavalle on tulossa tässä loppuvuodesta niin, video, niin onko tämä, jos mä oikein ymmärtänyt tai vihjeistä, niin vinkkeistä ymmärtänyt, niin tämä on jonkunnäköinen yhdistelmä siitä, että mitä niin kuin YouTube-vuonna on tapahtunut muun muassa. Se on se isoin asia, joo, todellakin, mutta tähän kiteytyy, tähän vuoteen kiteytyy niin paljon muutakin kuin se pelkkä YouTube. YouTube oli isoin ja positiivisin ja onnistuneen asia, mutta sitten tässä on ollut kuntavaalit, koronaan sairastuminen, mahtavia muistoja, mitä esimerkiksi kesäloma toi, meidän vähän niin kuin huonoja uutisia tuli lemmikin osalta, kun hänet jouduttiin lopettaa. Tässä on ollut kaikkea, mitä tähän vuoteen mahtunut, ja juuri nimenomaan semmoista niin kuin ups down kokemuksia ylös alas, niin mä haluan hieman avata, mutta siis YouTube on pääsääntöisesti se main thing, mistä mä haluan puhua, koska se on toi tänä vuonna mulle, mä en ole itse asiassa varma, kuinka vierasta mulla on ollut aika paljon, niin se on ihan hauska silleen, niin kuin, tämä on ollut iso vuosi loppupeleissä. Joo, ja eikö sulla ole aikamoinen nousu ollut noissa tilaajamäärissä? Nyt se on jossain pitkästi yli 400, ja muistaaksä yhtään, missä lähdettiin vuoden alkupuolta? Voi luo, ja näkeekö sen just? mä veikkaan, että kun vuosi vaihtui, niin, tai viime, joo, se, siis joo, 200, olisiko, 2,5, 260. Aha, okei, ehkä. Joo. Mä en ole ihan varma, mä en oikeastaan ihan varma, voi olla vähemmänkin. Mä koitan, jos mä saan sen jostain käsini, että mitä, kuinka monta tilaaja mulla on ollut viime tammikuussa. Okei, niin mä voin laittaa tähän semmoisen merkin sitten siitä. Mullahan vielä ei vuoden vaihteessa ollut mitään, mulla oli kanava, tai siis tää on ollut olemassa, mutta ei varsinaisesti niin kuin esillä. Muutama taekwondo-video on ollut aikaisemmin, mutta käytännössä mulla ei ollut kuin viitisen tilaajaa muistaakseni, ja Nyt niitä on 176, ja tuossa lokakuun jälkeen aloitettiin näitä poliittisia juttuja tehdä, semmoisia niin kuin enemmän poliittisia kuin näitä vaalijuttuja, niin silloin Petterin ohjeistuksesta tai vinkistä niin lähdettiin muun muassa pääministerijuttuja käsittelemään, ja sitä kautta sitten yhtäkkiä ryöpsähti tuolta 45, niin tuonne pitkästi yli 100. Ja sitten nyt tämä vauhti on jatkunut, miten on tullut näitä uusia tilaajia, että se on hämmästyttävää mullekin, että toivon, että tuossa helmikuun lopulla niin 200 ylittyy. Kyllä mä luulen. Mulla on tällä hetkellä, mä kävin just katsoa, että mikä mun niin kuin tilaajamäärä on tällä hetkellä, se on 419, että se on kohta 420, ja mulla ei ole mitään tavoitteita. Itse asiassa Esko tietää mun tavoitteet, mikä mulla oli. Mä oon lähettänyt sulla aikoinaan kuvaa, kun me ollaan WhatsAppissa keskusteltu, että mikä on ollut tavoite vuoden loppuun mennessä. Ja silloin, jos mä oikein muistan, ne oli, että yli 400 tilaajaa ja sitten yksi video, mikä ylittää yli tonnin, ja niitä taisi nyt itse asiassa tulla sitten jopa kolme videoa, mitkä ylittää, tai neljä videoa, mitkä ylitti niin kuin tonnin siinä ajassa, kun mä tein ne tavoitteet. Joo, tämä on aika jännää systeemiä ollut, ja mä tässä saman tien kiittelen tuossa, kun en tiedä, että tehdäänkö me tämmöinen yhteisvideo vielä joitakin, niin kiittelen, Petteri, sinua siitä, että houkottelit niin sanotusti mukaan mut tähän hommaan. Ja tämä on mielenkiintoista. Tämä on huomattavasti paljon mielenkiintoisempaa kuin joku sudokun ratkaisemme. Niin mä veikkaan, että tästä nyt saattaa tulla vähän pitkä video, mutta se, niin kuin, että ennen YouTubea, ennen kuin sä niin kuin tulit tänne YouTube-maailmaan niin kuin vuosi sitten, kun me aloitettiin tätä tekemään, niin tämä on varmasti niin kuin, tämä on semmoista hauskaa ajanvietettä. Tässä kuluu aika väkisinkin, kun sä teet videoita, editoit. Niin mitä sä teit ennen niin kuin YouTubea? Oliko se sitä, että sä istuit sohvalilla ja teit sudoku? Ei mä tein. Sitä mä en ole tein. Mä keskustelin mun yhden työkaverin kanssa, kun me oltiin semmoisen johdon konsultointitehtävissä tuossa 2000-luvun alkupuolella, niin mä jo keskustelin hänen kanssaan just puhelimessa, hän tekee isännöintihommia, ja keskusteltiin sitä, että mitä kaikkea on niin kuin tapahtunut, tai mitä, nyt meni muuten ajatus kokonaan sekaisin, että täytyy langasta ottaa kiinni, kysyisi uudelleen tämä sama homma. Niin teikö sä sudo kuin ennen? Aivan, juu, se oli se kysymys, se oli hyvä kysymys, ei. Tein kylläkin, mutta harvemmin.
Senioritennis on vienyt mun aikaa 2 kertaa viikossa, niin 5 tuntia viikossa. Ja 2 vuotta sitten niin viimeksi olen vetänyt taekwondo-treenejä ja nyt jo koronan takia en ole siihen päässyt. Eli toivon, että ensi kesään mennessä ollaan siinä tilanteessa, että pääsen vetämään taas taekwondo-treenejä ja osallistumaan itsekin sinne. Mutta sen lisäksi sitten harmonikan soiton opettelu, se on ollut mulla sellainen kova juttu kaiken takia. Se on pakko myöntää, että silloin kun meillä oli se melkein 2 kuukauden tauko YouTubesta, että me ei lisätty yhtään mitään, se oli heinäelo. Joo. Tai joku tällainen koko heinäkuu, ei yhtään mitään. Mä muistan, kun mä miettisin sitä silloin kerran heinäkuussa, mä en ollut edes silloin täällä reissussa, mutta mulla tuli jostain mieleen, että niin juu, perskatte, että mullahan tämä YouTube-juttu, mitä mun pitäisi jatkaa, niin kuin nämä podcastit, koska mä pidän sitä itselleni pienenä työnä, että mä haluan, että on nyt katsojia tullut, että ne saa myös niin, mitä ne haluaa, koska ei ne turhaan niin kuin, ala seuraa. Niin tiedätkö, rupesi silloin miettimään, että ei muuten hitsi. Että tässä on tämäkin homma ja mä olen täällä ja niin kuin, nyt pitäisi saada se uusi innostus jostain, että hei nyt lähes himaa jätkää ja rupeat tekemään taas videoita ja tällätti näin. Niin siinä oli semmoinen, että ei hitsi, että kerkesi unohtaa koko asian. Joo, kyllä totta. Se laski, meillä ne käyrät laski alaspäin oikein huomattavasti, ja mullakin tuli sellainen olo, että onkohan tässä nyt mitään järkeä koko hommassa. Mutta tiedätkö, se tauko teki hyvää. Teki. Tauko teki ihan hitto. Jos sä koko ajan jatkat, teet, ja et pidä mitään kesätaukoa, niin ei se, sun pitää saada se pieni nälkä uudestaan myös. Niin kyllä mä jatkossa ainakin pidän kesäisin ainakin se, just se kuukauden tauon ainakin. Niin juuri näin, olin samaa sanomassa, että tauko teki hyvää ja mullakin oli välillä semmoinen tuntu, että tuleekohan tästä nyt yhtään mitään ja niin poispäin. Ja sitten lähti hommat räjähtämään oikein hienoon malliin ja kauheasti tullut hyviä kommentteja ja pikkusen on tullut sora-ääniäkin ja joitakin muuta tuommoista ja alapeukkua ja muuta vastaavaa, mutta se kuuluu tähän asiaan. Ja mun on pakko sanoa, että niin sulta kyllä huomaa jotenkin, että se on niin räjähtänyt, tai siis silleen, niin kuin, vaikkei se ole niin ehkä iso luku, tai on ne iso luku, mutta silleen niin muuhun verrattuna, niin mä en ole itteni omassa kanavassani, mun silmät ei ole ainakaan nähnyt mitään räjähtämistä. Aha, okei. Joo, niin Joo, mulla on semmoinen, että mulla on pysynyt nyt pitkän aikaa, niin 28 päivän saldo niin kuin katsomisissa on ollut noin 13 000–14 800 per 28 Joo. päivää. Ja se, mitä mä tarkoitan siinä, että mä en ole niin kuin huomannut räjähtämistä, että mulla ei ole tullut kerralla joku yhdessä yössä 20 000 tilaa. Mulla on aika tasaisesti mennyt. Mulla on tasaisesti mennyt se, niin kuin, että on tullut seuraajia niin kuin no ei nyt ihan joka toinen päivä, mutta yhdessä vaiheessa oli semmoistakin. Ja sitten kun katsoja luvut videoissa, niin ne on pysynyt tosi tasaisena. Niin se on ollut ihan kiva nähdä. Joo, kyllä sama juttu mulla. Mulla taitaa olla suurin määrä, niin olisikohan jotain luokkaa 5 kappaletta niin kuin yhden päivän aikana. Sitä luokkaa ehkä. Joo, sama homma. Joo. Ja 2 yhtä. Ja on siellä päiviä, jolloin ei tule yhtään uutta tilaajaa ja noin poispäin. Mutta hei! Kiitoksia kaikille, jotka on jaksanut tänne asti katsoa ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykää myöskin Petterin kanavalla. Joo, editointityötä Eskolle, mun kanava löytyy tosta. Tosta, sieltä, joo kyllä. Siihen vielä sen verran nyt tähän loppuun sanoa, kun sä kyselit tuossa, tuli vaan mieleen, että miten sudoku tai muuta tämmöistä näin, niin siellä on Resolve-niminen tämä grafiikkaohjelma tai video-ohjelma, jota on oppinut käyttämään suhteellisen sujuvasti, samoin Canva ja nyt sitten viimeisenä niin tämä mikä sen yhdenkin ohjelman nimi oli, tämä OBS, okay. Niin siinä on aikamoista semmoista, niin kuin, ei tarvitse sudoku olla niin kuin koko ajan miettimässä, vaan siinä on ihan oikeasti niin kuin asiat kohdillaan. Joo. Mut hei, tässä tämmöiset systeemit ja palataan asioihin piakkoin ja kommentoikaa alle ja myöskin saa esittää vinkkejä, että mitäs sitten seuraavaksi. Niin. Jees. Kiitoksia ja palaillaan. Moi. Morjes.